No varmasti tärkeimpänä silti ehkä tee hyviä tuottoja, näin niin kuin sijoittajan kannalta katsottuna. Eli jos katsotaan maailman osakemarkkinoita, lähes 20% tuotto, yhdysvaltalaisista osakkeista yli 25% tuotto. Ja mitä monen kertaan viime vuonna sanottiin, että koroistakin saa tuottoa, no niin saatiin. Muutamasta prosentista yli 10% jopa tuli tuottoa sieltä, eli hyviä tuottoja tuli laajasti. Ehkä nyt poikkeuksena sinne pitää nostaa tämä Suomi, joka sekin onnistui kuitenkin Suomen osakkeet pikkusen plussalle sieltä vuoden lopuksi hivuttautumaan, että ei sekään niin huono ollut, mitä pahimmillaan näytti. No kyllä me lähdetään tosi erilaisista tunnelmista tähän vuoteen, mitä viime vuoteen lähdettiin. Eli viime vuonna oltiin huolissaan, oli taantumapelkoja, oli inflaatiota, oli koronnostoja. No nyt talous on edelleenkin kysymysmerkki, mutta inflaatiohuiput on ohi, koronnostot on ohi. Et siinä mielessä paljon paremmissa tunnelmissa päästään liikkeelle. Toki se haaste tietysti on se, että niin kun markkinat elää kuitenkin yllätyksistä. Kun viime vuonna oltiin niin synkkiä, oli helppo yllättää positiivisesti. Nyt toiveikkuus on paljon korkeammalla, joka tekee sen, että on vaikeampi tulla niitä hyviä uutisia tai parempia uutisia, mitä odotetaan. Kyllä meistä valitettavasti tuolla markkinoilla on tullut tosi keskuspankkiriippuvaisia, eli kyllä katseet on edelleenkin siellä koroissa ja keskuspankissa. Se toki vaikuttaa korkotuottoihin, mutta myöskin sinne osakemarkkinoihin. Eli katseita sinne, niin keskuspankilta odotetaan koronlaskuja, tuleeko niitä niin paljon kuin on kuviteltu, toisaalta miten ne korot tuohon talouteen vaikuttaa. Eli kyllä se valitettavasti joudutaan edelleenkin korkojen kautta katsomaan, mutta toisaalta jos katsotaan kokonaisuutena tätä ympäristöä, niin näyttää se siltä, että ihan hyvä sijoitusvuosi on tulossa, vaikkei mitään jättipotteja olisikaan tarjolla.